Elämä on kyllä jännää. Miten voi olla niin vuoristorataa ja itkettää ja riitelee ja on masentunut, mut samaan aikaan on niitä pieniä elämän iloja. Joitain sellaisia vähän huomaamattomia, mutta mistä sä huomaat esimerkiksi, että sulla on sellainen peaceful ja sellainen olo, että sä et oikein ajattele mitään. Joo. Mä yritän keskittyä enemmän sellaisiin pieniin juttuihin just nyt, kun mulla ei mene hyvin. Ja mä haluaisin ruveta tekemään sellaisia tämmösiä YouTube-videoita. Tällaisia tavallaan vaan mistä mä annan mun sanoja vaan virrata ulos. Ja mä en oikein ajattele mitään. Mä muuten ostin eilen halpahallista. Ei halpahallista, kun siellä ei myydä tupakkaa. Mut ostin Marlboron sellainen kartongista niin 73 eurolla niin 8 askia Marlboroa. Mut nää palaa ihan vitun nopea loppuun. Siis mä aiemmin poltin punaista LM ja se ei pala näin nopea loppuun. Ja mun yksi kämppis sanoi, että se palaa nopeammin loppuun se LM punainen kuin Marlboro. Mutta tää palaa ihan vitun nopea loppuun. Et mä en tiedä sit onks tää sitä oikeeta, mitä se tarkoitti. Mulla on mun koira täällä. Mä tulin sen kanssa eilen hengaamaan tänne ja mä rakastan kun on pimeätä. Mä oon nytkin meidän ulkosaunan terassilla. Terassilla istumassa ja tossa on toi palju. Mä oon vaan täällä rauhassa. Tää on ihanaa kun täällä on pimeätä. Mulla ei nyt kauheasti mitään sanottavaa, mut ajattelin vaan, että halusin tänne tulla tällainen viettäen vähän aikaa ja että mulla on mun tavallaan tällainen oma pieni hetki. Tai on mulla aina ollut mun omia pieniä hetkiä tosi paljon. Joo, tämmösiä nyt mun pitää syöttää uudestaan, mutta tämmösiä tuun ulos. Mä en ollut tänään kertaakaan ulkona. Mä heräsin 3 iltapäivällä. Mä olin herännyt pari kertaa ja katsonut kelloa. Vesseli, sä voit mennä, vapaa. Sä voit mennä. Mä olin herännyt pari kertaa ja olin katsonut kelloa, mutta sit mä olin vaan nukahtanut uudestaan. Joo. Siinä on Vesseli. Se on nyt tossa kamera edessä.
Mä otan Vesselin tänne aina mukaan, kun nytkin viikonloppu mä en oo opistolla. Niin mä haluan viettää sen kanssa aikaa. Vien takapihalla mettä. Ja siellä on oikeasti niinku elämää. Niin nyt kun on pimeätä, niin mä en uskalla, että Vesseli menisi kauheasti tonne mettään. Ja haluan pitää sen tässä munkaan. Mutta se ei oikein tykkää, kun mä poltan tupakkaa. Mä aina pyydän siltä anteeksi. Eilenkin mä vaan pyysin siltä anteeksi. Koko ajan. Ja koko ajan pari kertaa. Joo. Mulla on vaan sellainen mun omia niinku tämmösiä, en mä tiedä. Olen kauheasti mitä sanottaa, mutta halusin vaan niinku ottaa tän esiin tähän ja halusin kuvata. Nää siis palaa niinku näin nopea loppuun. Tuossa on niinku valkoista vähän vielä. Mut niinku mä poltan yleensä liimapintaan asti. Pitäis käydä verikokeissa. Mutta joo. Pitäis käydä verikokeissa. Eilen mä olin lääkärillä. Ja mun oli tarkoitus käydä ennen sitä verikokeissa. Mutta mä en ehtinyt. Se oli mennyt niin kuin kiinni siinä, kun mä olin mun siskon kanssa ajamassa mun koululta niin kuin sinne. Niin mä en ehtinytkään käydä. Ja pitää käydä niin kuin jossain muussa kohtaa. Me mun terapeutin ja lääkärin kanssa siinä sovittiin, että että meillä olisi joka toinen viikko niin kuin tämmönen terapiakäynti, niin kuin, että joka toinen viikko olisi niin kuin paikan päällä, joka toinen viikko olisi puhelu, kun mä en oikein niin kuin pääse välttämättä niin hyvin viikon aikana, paitsi perjantaisin, kun mä tuun kotiin. Kun joka kerta kun mä meen jonnekin, mihin mulla ei ole omaa ajokorttia, vaikka mä oon 20, niin mulla on sähköskootteri. Ja siihen ei tarvita korttia, mutta mulla ei ole niinku ajokorttia, niin mä joudun mennä aina mun siskojen kyydillä. Niin mun pitää niinku aina maksaa niille, kun mullekin mun sisko oli ihan sama kuin mun kyydillä mä meen. Niin mun pitää sit maksaa sille, kenen kyydillä mä meen. Niin jos mä menisin viikon aikana niin kuin useamman kerran kyydillä jonnekin, niin mun pitää aina maksaa siitä bensarahaa. Niin sit se on vaan helpompi, että mä menen perjantaina aina välillä. Ja sit, että mä säästän rahaa, että toinen on puhelu sitten. Mä haluaisin aloittaa uudestaan burleskin. Mä aloitan sitten, kun tulee, mitä on tää niinku syyskausi siinä. Et siihen ei pysty nyt enää niin kun ilmoittautua, se loppuu joulukuussa. Niin joulukuun jälkeen sitten mä ajattelin, että mä menen sinne uudestaan, maksan sen kurssin tai sen kesäkauden ja sit mä niin kun menen sinne. Koska ikävä. Mä siis opiskelen nyt tanssia. Mä en nyt niinku for personal reasons kerro, missä mä opiskelen. Mutta siellä opistolla mä niinku poltin sellaisen 24 tupakkaa niinku olevan askin niin alle viikossa. Siis ihan ite. Ja nyt mun pitäisi mennä hommaan lisää tupakkaa. Joo. Mun pitää aina tuon Septumi pois, kun
että se septumi ei rupea haisen tupakalle, mutta totta kai mun septumin reikään menee sitä hajuu. Niin joo, ja kun mulla on nämä poskilevistykset, niin kun mä oon niinku polttanut ja menen takas sisälle, niin mä pesen joku 3 tai 4 kertaa mun kädet ja laitan sit käsirasvaa. Siellä on hyvää just käsirasvaa ja sitten mä puhdistan mun lävistykset ja Saline Solutionilla, mitä saa apteekista. Ja sitten mä niinku puhdistan ne ja sit purskutan siis samalla pesen käsiin, niin sillä Saline Solutionilla mun suun. Haluaisin enemmän lävistyksiä, vaikka mulla on niinku nyt 13 mun naamassa, 13 lävistystä. Sitten mulla on oikeassa korvassa 2 korvareikää ja heeliksi. Ja sitten vasemmassa korvassa 3 korvareikää, mutta mulla on ilmeisesti nyt niin kuin siis tää, mä en muista mikä se on, niin kuin rihkama allergia tai se, kun ei oo aitoa hopeata tai aitoa kultaa mun korvikset, niin mun vasen korva niin kuin infektoituu siinä tosi pahasti aina. Joo, niin mä en voi niinku, mun pitäisi hommata sellaisia, mitkä on oikeita hopeita, kun mä käytän niinku pääosin hopeita korviksi. Joo. Ja sitten tälleen pitäisi hommata. Vesseli. Vesseli. Vesseli on siis mun koiran nimi. Ja mä en halua, että se menee hukkaan. Mun pitää niinku, mä siirryn tästä kun jonkin parempaan paikkaan. Joo. Mulla on, mä en tykkää miehistä, tai silleen niinku mun mielestä on perseestä. Mä identifioidun lesbona. Ja mun sukupuolen kanssa mä identifioidun tavallaan silleen, että mä oon unlabeled. Että mä oon vähän kaikkea, mut mä en oo tavallaan myöskään mitään. Niin mä tykkään mä identifioidun niinku, että sillä, että mulla ei oo tavallaan mitään boksia siinä. Joo, se on mun mielestä ihan kiva. Mulla on mun tupakkavaatteet siellä opistolla. Niin ne on siellä. Ja mun piti nyt ottaa jotain, että missä mä poltan tupakkaa, missä vaatteissa, niin kotona. Niin mulla on 2 housut päällekkäin ja mulla on niinku kerrastopaita, mutta mulla on ihan vitun kylmä, koska mulla ei ole mitään takkia. Tykkäättekö se muuta mun kynsistä? No ne ei näy tässä yhtään. Se näyttää sitä myöhemmin. Ne on sellaiset vähän hologrammiset. Vesseli! Vesseli tänne! Vesseli! Tuttu, tänne! Tänne! Vesseli, tänne! Tänne! Vesseli! Vesseli, tänne! Tutu! Vesseli, tänne! Tänne!
Pitää mennä kattoo missä se on. Hyvä paikkaa. Älä tuu tänne, kun mä poltan tupakkaa. Hyvä paikka, että Karno. Mitä sä näit? Mitä sä näit? Mitä? Mut onneksi mulla on nyt näitä 8 näitä paketteja tupakkaa, kun nää palaa niin nopea loppuun. Mä en oo koskaan käyttänyt niinku muita päihteitä paitsi tupakkaa ja alkoholia. Tavallaan niitä niinku sieniä tai mitään huumeita en oo käyttänyt. Kun ne ei varmaan sopis mun lääkkeettenkään oikein yhtään, kun mä syön aika paljon lääkkeitä. Enkä nyt ketään halukkaan advice, että pitäis käyttää, mutta mä itse haluaisin kokeilla. Mä oon keksinyt niinku, sellaisen oman termin, niinku, eli niinku tupakkapilvi. Kun mä joskus meen tavallaan pilveen näistä tupakoista. Silleen jännästä, mä en saa selittää sitä. Tääkin nyt palaa ihan sikonopea loppuun. Niin. Mulla tuli mun siellä opistolla niin niihin mun tupakkahousuihin, niin mun yksiin, mitä mä käytän, kun poltan tupakkaa, niin niihin tuli reikä, kun mulla meni sitä tulta, kun se tippui siitä. Niin mulla meni sitä siihen housuilta ja sit siihen tulee reikä. Joo, lol. Se oli vähän jännä. Just mulla meni mun hihaan. Se oli vähän outoa. Poltaan nyt vielä 3, kun nää palaa nopea loppuun. Mä en oo polttanut tänään vielä kertaakaan. Kun mä heräsin niin myöhään, mä en oikein tiedä miksi. Mut mä tykkään siellä opistolla käydä niinku kävelyillä aamulla ja illalla, jos mä herään silleen, että niinku tarpeeksi aikaisin. Mä herään niinku 5:50. Joo, niin sit mulla on oikeesti tosi paljon aikaa, kun aamupalakin alkaa niinku 8. Ja mä haluan sen mun oman ajan. Niin sit mulla on siinä tavallaan aikaa. Voi tehdä kaiken rauhassa. Eikä mulla ole tavallaan mikään kiire. Tavallaan. Mulla ei oo kiire, jos mä nousen silloin. Niissä on ihan kiva. Niistä voin käydä niinku kävelyllä. Se on rauhoittavaa ja sellaista. Mä oon hommannut enkelikortit ja mulla on sellaiset kehopositiivisuuskortit ja sit mulla on sielunsopukoitakortit. Niin mä tykkään niitä lukea. Mä en oo tällä viikolla niinku kertaakaan lukenut mitään kortteja ja mä uskon, että sekin on vaikuttanut siihen, että miksi mulla on niinku paha olo. Niin myös mun mielenterveyden niinku silleen, että mulla on mielenterveydellisesti niinku voin huonosti. Mutta mä uskon, että siihen vaikuttaa myös se, että mä en ole lukenut tai meditoinut. Niin olen lukenut niitä kortteja tai meditoinut. Mä en ole meditoinut ihan vitun mitkään aikaan.
Ja tanssitunneilla mulla on silleen tosi vapauttava olo. Mulla on vähän paha tapa kiroilla tosi paljon. Mutta se nyt vaan on silleen. Yes. Meillä on meidän perheessä aika huonot niinku, välit tai niinku, joo. Anteeksi kun musta ei tuu nyt oikein mitään sanoja ulos, mulla ei ole vaan kauheasti mitään puhuttavaa. Niin kuin sanoin aiemmin. Joskus se vaan on niin. Me ollaan kaikki ihmisiä. Joskus ei ole vaan kauheasti mitään mitä sanoa. Mä oon tänäänkin puhunut tosi paljon siinä aikana kun mä oon ollut hereillä. Mulla on 3 silmälasit. Ja 2 on hukassa. Meni elokuussa aika nopea hukkaan. Mä oon siellä opistolla. Enkä ole löytänyt sen jälkeen. Kukaan mukaan ei löytänyt. Ja niinku 2. Ja 1 on mun parhaan kaverin luona. Ja siellä on mun musta karvatakkikin. Niinku siis tekokarvatakki. Niin ja siellä on sellaiset silmälasit, niin se ei oo niinku lähettänyt, vaikka mä oon monta kertaa pyytänyt. Niin se vähän harmittaa, koska mä tarvisin niitä ja mua särkee ihan sikana päätä. Näetkö sä jotain? Vesseli. Mihin sä keskityt? Näetkö sä jotain? Oo siinä, älä mene pois siitä. Se istuu tossa kivillä. Mulla tulee niinku tupakastaan niinku nytkin tällä hetkellä aika niinku sellainen tavallaan kurkkuun semmonen olo niinku sellainen jännä, vähän polttava olo. Se on ihan normaalia kumminkin. Tupakan polttaminen ei oo niinku hyvä tapa. Joo. As we all know. Mä juttelen monille ihmisille, mutta mulla on ehkä itellä vaan niinku 3 kaveria. Tai sellaisia, keitä mä niinku lasken mun kavereiksi. Kaikki muut on tavallaan tuttuja. Sellaisia, keitä mä en enää laske mun kavereiksi, keiden mä en oo sillä lailla yhteydessä. Niin ne on tavallaan sit mun tuttuja. Muistan silloin, kun mä aloitin kesällä tupakan polttamisen ekaa kertaa. Sen jälkeen, kun mä olin mun parhaalla kaverilla, niin sillä viikolla tai seuraavalla viikolla, koska mä olin siellä viikon. Mä kokeilin sen luona. Ja mä olin aina ajatellut, että mä en koskaan aloita. Eikö meillä kaikilla vähän pahoja tapoja?
Musta tuntuu, että ihan sikamonet ihmiset, ellei kaikki, niin on aina pienenä silleen, joo mä en aloita tätä ja tätä, mä en koskaan kokeile. Ja sitten kun me kasvetaan, niin sit meille tulee kaikille näitä pahoja tapoja, sit me aloitetaan niitä juttuja. Niin. Joo. Eikö me kaikki olla vähän semmosia? Mua hytuttaa, kun nää palojen nopea loppuu.